Morjesta. Mä oon nyt ehtinyt paistelemaan makkaroita ja keittelee perunoita ja sun muuta tuolla toreilla. Ja, jotain muuta vielä kuitenkin täytyy tehdä, niin mä tulin tänne Vuohensaareen. Ää, Älyttömän kaunis kevätpäivä ja mulla tuli semmonen olo, että mä haluan laulaa teille. Joo. Siis niinku oikeesti, että jotain antaa teille äänestäjille ja seuraajille, että teitä on ollut älyttömästi tässä mukana matkassa, niin mä annan teille nyt takaisin. Ja en keksinyt mitään muuta, niin mä aloitan tän tälleen. Pure sun huulet yhteen, ota taas se ilme. Ei se ole ehkä mun juttu toi laulaminen, mutta pitää vähän vaihtaa paikkaa. Tosta taas oli joku lapsipäiväuni, niin mulla se vähän pelästy. Mutta se mitä mä oikeasti haluan sanoa on se, että musta tulisi älyttömän hyvä kunnallispolitiikka ja kunnallispäättäjä. Mä oon sellainen inhimillinen tyyppi ja haluan pitää huolta niistä palveluista ja haluan kehittää tätä saloa ja mulla riittää intoa ja idearikkautta. Käy äänestää, mä lupaan, etten laulaa enää tiedä koskaan. Ellei Rikala, tai no ei, en laula enää koskaan.